Ja sitten normaali. Näitä kun äkkiä minä tuli normaali sille. Niin tässä just kun, nyt kun tuo edellinen video oli, kun siinä oli se performanssiesitys, niin se on vittu performanssi. Performanssi. Niin tota, se on varmaan se ongelma just siinä tässä, että nyt kun tullo, välillä tullo tilloja, kun sieniä sattella, niin on sitten ne uudet siellä, niin vähän kujalla niin sanotusti kompassista ulkopuolella, että kannattaa niitä minun vanhoja videoita, aina jos uusia tullut, niin vaikka kahtomassa, niin ottaa pikkusen kartalla siitä, että mitä tällä kanavalla on niin kuin silloin alkuaikana, että sillähän tuli performanssia ja näin. Eli se on esitystä. Onko se sitten vittu teatteriesitys, taideesitys, vai olkoonpa vittu mikä tahansa. Ei siihen mitään vitu aineita tarvita, tai huumeita, tai viinaa, tai mitään muutakaan, että pystyy performanssiesityksen tekemään. Minä pääsen semmoisen tilaan tuosta vaan. Kerran napsataan sormia, niin ne on semmoisessa tilassa. Joku karhu. Ne on vittu karhu, saatana. Joo. Sitten semmosia ne on ne performanssit, että tuota. Ja tällä kaudella nyt minä, nythän mennään vitos lähestyttää kuudennetta tuotantokautta, niin minä vien ne performanssit nyt sitten vähän niinku, minä vien ne niin semmoiselle levelille, että ne ei ole vielä ennen ollut, että katsotaan, että missä vaiheessa ruppee rusinat rasahtelemaan, mutta minä vien ne semmoiselle niinku aaltopittuelle, että ei ole YouTubessa ennen nähty semmoisia performansseja, että siinä on joukko, Turkan joukokin voisi vähän olla ihmeessä, että mitä täällä tapahtuu. Mutta semmoista se on, kun ihmisiä halutaan viihdyttää, niin viihdytetään nyt ihmisiä sitten ja nämä performanssithan on tuota, oikeastaan sitten ne vanhat tilloithan tietää just tarkalleen, että mitä ne on, niin ne on ehkä sinne päin suunnattujakin, että tuota, näin poispäin. Kyllähän tuo vittu tietää. No voi vittu. Onko se saatana siellä? No niin. Oli se siellä saatana. Ei mitään. Tämän kummasempia tänä päivänä Pillu TV:stä. Palataan ensi jaksossa asiaan. Uusin kujeen. Pillu TV:stä moro.